Tervetuloa videolle. Tosiaan testataan vähän tätä Radical Heightsia tässä näin. Ollaan tässä waiting roomissa ja päästään kohta peliin katselemaan, että minkä ajan tämä peli on. Jos et ole kuullut pelistä mitään, niin tämä on tämmöinen uusi Battle Royale tämän genren peli. Pelin on tehnyt Boski Studios, eli Cliffy. Siinä on tämä sama, mikä teki tuon tämän Lawbreakersin. Meni hetki aikaa, piti miettiä sitä, että mikä studio tai minkä peli ne teki siinä, niin, mutta tosiaan taustalla on Cliffy Beat ja kumppanit. Hello audience, are you ready for another exciting round of America's number one? Tosiaan tämmönen vähän erityinen, mukava tämmönen 80-luvun teema. Sitten on niinku TV-show meininkin vielä siihen päälle. Tässä alkuukin tää on jo täällä näitä punaisia zoneja tossa, minne ei kannata laskeutua. Tässä tuolla. Tässä on joku burgermesta ja tää kerrostalo ja muuta. Tehän täältä löytyy suoraan vaan pihalle. Oho. Otti vähän hittiä tossa tuo. No, avaapa nyt se ovi. Burgeria. Kassia. Täällä rahallakin on merkitystä, oma merkityksensä tässä pelissä. Ja siellä on... Oh, vitsi. Kaveri... Täytyyköhän sitä asettajasta. Kiitos. Ei rahaa vaan löytyy. Täällä ei ole paljon nyt hyötyä tosta hommasta. Mulla on 500 massia, mutta mulla ei ole 7 hunttia massia, mutta mulla ei mitään asetta. Että lähtee juoksemaan kyllä karkuun tosta. Voi. Niin rahalla pystyy tosiaan ostamaan aseet täällä kentissä, plus sitten sitten myös kostuumeja tuolta kaupoista. Mä pyyttonin tosta. Tää on joku grafiikko tässä puolesta. Ihan tonne mukavan piirteä. Näin niinku tietenkin Fortnitekin on piirtein siinä mitään, mutta tää on tämmönen vähän ylisaturoitu. Ja muutenkin pitkät letit ja muuta. Tässä ei vielä ole naisahmoa valittavana, mutta sekin varmasti tulee valittavaksi. Heti kun tää nyt on early accessissa, että en siinä se kanta siitä niin välittää vielä. Mikäs tää on? Mä en tosiaan pari peliä pelannut tätä ennen, että en osaa. No, sieltä tuli vähän rahaa. Se oli joku vacation package. En kovin tarkkaan tiedä, miten nää hommat tässä menee, mutta alue pienenee, niin kuin muissa Battle Royale-peleissä. Ja siellä näkyy 55 tyyppiä tällä hetkellä hengissä. AK. Tässä näkyy joku näköinen tähtääkin. Onko tuolla joku vihollinen? Hittako ei? Ei voi koskaan olla varma. Eikö? Oikein, että tää on hirveen hyvin erottu. Joo, saa nähdä miten tää... Miten tää
maistuu jengille ja minkälaisen vastaanoton tää saa. Totta kai Söyliäksessä nyt on varmaan ne omat ongelmansa heti. Alkuun. Siitä tota niin yksi kaveri ainakin maihin. Se oli näkään reppu. Ysimielisen ammoon. Tässä on vähän tää kans, miten näitä nyt sitten keräilee tästä. Epanslotti. Tossa joku Uchi. Offshore account. Pitäskö tonne laittaa? Tää on vaikka satanen sinne. Ja sitten tässä taas odotellaan. Saadaan auki tää jännittävä peli loppupeleissä. Se lähti sieltä. Ja siellä oli varmaan joku toinenkin pelaaja jossain lähettyvillä. Se piti vähän liian kovaa meteli itsestä. Nyt se varmaan tietää se toinen tyyppi, että missä mä oon. Tien, rahaa on kyllä. Pitäisiköhän noin depositoida jonnekin. Mä en oikein tiedä, miten tää pelin sisäinen rahasysteemi toimii. Toi on aika mielenkiintoinen itse asiassa. Hyvin mielenkiintoinen systeemi. Vitsi, mä oon vähän turha hätäisesti tota. Pääsee näköjään selästäkin tänne. Ei pääsekään. Saatana, nyt on kusessa. Perkele, paljonkohan mulle herää. Tonni 400, cash droppet 613. Mä en tiedä, olisiko tota niin ollut hyötyä, jos mä olisin sijoittanut ne massit tossa noin jonnekin pankkitilille. Mutta semmonen peli. Tosiaan pari rundia tätä on tästä tullut väännetty, että no, ei päästy ihan sinne top 10. Siinä tonne kaveri soitti jonkun puhelinsoiton. Mä en tiedä, mikähän toi on toi puhelin tossa noin. No niin, tää pelimekaniikka siis tuntuu ampumiseen ja muun osalta niin mun mielestä ihan hauskalle, että siinä ei ole niinku suurempaa moitittavaa. Ja tota niin, parhaimmillaan mä oon nyt tässä, kun mä oon nyt 4 peliä pelannut, niin tainnut toiseksi päästä, että vielä ei ole voittoa tullut, mutta sitä voittoa odotellessa ja täytyy katsoa, että jos tätä vaikka jaksaisi striimata. Tää on yllättävän jännittävä, toimii ihan ok. Tää suurempia ongelmia tässä ei ole ollut. Ehkä voisi pyöriä vähän paremmin. Itelläkin on kuitenkin ihan hyvä kone, niin siinä suhteessa onhan toi nyt koko ajan tuossa siis ihan ok FPS, mutta silleen kun vertaa johonkin puppia tällaiseenkin, niin tota, että nyt ihan hirveästi paljon niin kuin paremmin pyöri. Katsotaan vielä tästä tää taistelu. No, se jätkä mikä tappoi mut, niin kuoli nyt sitten ja siltä käytiin keräämässä massit talteen. Mutta ei mitään, tota niin, meikäläinen poistuu tästä, ja sekin lähti siitä, niin tästä näin takavasemmalle. Kiitoksia, että olit seurassa, ja jos materiaali miellyttää, niin, tota niin laita vaikka kanavaa tilaukseen, ja iske tykkäystä videolle, jos sieltä tuntuu, ja tota niin, kommentoi itse vaikka näistä Battle Royale-peleistä, että mitä itse tykkäät tästä ylipäänsä tästä genrestä. Itse olen jonkun verran PUBGia pelannut ja Fortnite on jäänyt vähemmälle, mutta ne Fortniteenkin voisi jossain vaiheessa tutustua vähän paremmin taas. Nämä on vähän pintapuolisesti tullut sitä testattua. Mutta ei mitään. Kiitoksia ja seuraavaan kertaan ja moi moi!